Täs, mutta sitä samaa vaan opiskella. Shit, I can't do this. Hey, what's wrong? I don't know, I just work so hard for this. I'm trying to get a job, but they require me to have fluent Finnish. I have a nice stuff for you. See, this is called Lango drink. Language drink? Yeah, try it. Really? What's the... Okay. Tastes nice. Yeah, quite. Then you can try again. Aamulla herään kello 7, nousen heti ylös ja pesen itseni. Käyn tavallisesti aina aamulla suihkussa, sitten juon tuoremehoa ja kahvia ja syön 2 voileipää. Mitä just tapahtui? Nythän mä puhun sujuvaa suomea. Mitä helvettiä? Tähän toimii. Voi hitsi, nyt mä saan sen työpaikan.